Santeri Haarala, erittäin paljon tervetuloa takaisin Tampereelle. Kiitos paljon, kiva olla täällä. Sulla oli semmoinen pieni reissu siinä, piipahdit välillä Rovaniemellä, tulit takaisin ja sitten olisi Turkua ja Kuopioa. Mitäs näiltä reissulta oikein sulle jäi itsellesi? No, varmasti tosi paljon niin kuin kasvoin ihmisenä, että kumminkin sillä ekoja kertoja muutin pois kotoa ja yksi asumistahan se opetti ja sillain niin kuin tosi paljon mulle jäi niin kuin futarina sillain niin kuin kehityin paljon pelaajana, paljon elämänkokemuksia, paljon uusia ystäviä ja on ollut kyllä tälleen kun nyt miettii näitä paria viime vuotta, niin on ollut kyllä tosi kivat pari viime vuotta. Niin se on varmaan tavallaan, sä oot vielä aika nuori jalkapalloilija, niin se on varmaan tietyllä tapaa rikkaus, että näkee erilaista jalkapallokulttuuria, valmennustapaa ja ympäristöä, niin se varmasti on paljonkin auttanut sinua. No joo, kyllä mä koen, että sillä jokaiselta valmentajalta, missä mä oon ikinä ollutkaan, niin mä oon saanut aina jotain ja jokaisesta paikastaan sillä tarttunut aina jotain juttuja mukaan. Joo, kyllä mä koen, että se on niinku semmoinen rikkaus ollut, että on päässyt kiertämään vähän ympäri Suomea. Ja, joo. Niin kun miettii, että sieltä Rovaniemeltä asti tuon Etelä-Suomeen, niin kyllä siinä melkoinen Suomi ympäri jo on tullut tehtyä. No joo, ja siinä on saanut matkalaukkuja raahata kyllä mukana ympäriinsä. Mutta kotiin on tietysti aina mukava palata. Joo, totta kai. Et se on, tuntuu vielä vähän paremmalta, kun on nähnyt muita paikkoja, niin sitten on tosi kiva kyllä olla täällä takaisin. Niin se näyttää monesti se ruoho olevan aidan takana vihreämpää, mutta ei se sitten loppujen lopuksi olekaan. No näinhän se menee. Sanoit tuossa, että olet kehittynyt jalkapalloilijana. Osaatko sanoa, missä kaikissa osa-alueilla, vai onko se niinku semmoinen yleisluontainen sanonta? No kyllä mä niinku koen, että niinku sillai, niin kokonaisvaltaisesti on kehittynyt, mutta sanotaan, että tälleen fysiikassa totta kai, kun on ikää tullut, niin se on mennyt eteenpäin. Ja sitten tuo Kuopiossa tosi paljon kyllä niin kuin opin ymmärtämään paljon paremmin niin kuin jalkapalloa ja niin kuin sellainen mentaalisesti kehityin tosi paljon kyllä siellä. Mikä se oli se asia, mikä sai sitten palaa nimenomaan nyt sitten Tampereelle ja Ilvekseen? No mulla oli vähän vaikea viime kausi Kuopiossa ja siinä loppukaudesta on ihan hirveästi pelannut ja sit mä mietin, että mitä mä tein ensi kaudella ja vähän kartoittelin vaihtoehtoja ja sitten kun Ilves kuuli, että mä oon niinku vapailla tai että olisin niinku saatavilla, niin oikeastaan ihan samoin tein, Köpi soitti mulle ja sen puhelun jälkeen mullekin kyllä tuli semmoinen fiilis, että okei, että tää on se juttu, että kuulosti tosi hyvältä ja että tää on se juttu, mihin mä haluan hypätä messiin. Minkälaista roolia Köpi on sulle tässä niin kuin kaavailla? No mä oon sillä tavalla koen, että mä oon aika monipuolinen pelaaja. Mä pelasin Kuopiossa kärjessä ja kymppipaikalla ja sit mä oon oikeastaan koko nuoruuteni pelannut sillä tavalla laituria. Että mä koen, että mä pystyn tosi montaa eri pelipaikkaa pelaamaan ja se on mun vahvuus. Ja sillä aika tasaisesti pystyn kaikkea pelaamaan. Mut eihän sitä roolia tavallaan voida, että se on ihan itsestä kiinni, että minkälaisen, miten pelaa ja miten esiintyy. Et ei sitä oikein voida sillä lailla luvata missään, mutta totta kai mä haluan tulla tänne pelaamaan ja ottaa sillä isoa roolia. Sä oot vielä suhteellisen nuori futari, mitäs kaikkea sitten sieltä löytyy sieltä tavoitelistalta, että mihinkä sinä jalkapalloilijana tähtää? No mä kyllä tykkään sillä elää aika lailla tässä hetkessä. Et sillai, koska se on niin monesta asiasta kiinni, totta kai mä haluan ulkomaille ja sillai se on ollut aina mun tavoite, mutta että se on niin monen muuttujan tekijä, että mä koen, että jos mä teen tässä hetkessä niin kuin parhaan ja keskityn tähän hetkeen ja seuraavaan treeniin ja sillai, niin kyllä ne asiat sit sieltä tulee tollaset, mutta että totta kai mulla on nyt ihan täys niin kuin fokus, että nyt treenaa hyvin tässä, kun mulla on vasta tammikuussa pääsen joukkojen mukaan treenaamaan ja sitten tammikuussa aloitan joukkojen kanssa treenaamaan. Niin siinä muu joukkue vetää alkulämpöjä ja siinä joudut tässä nyt vähän katsoon kateellisena, että tekisikö mieli olla jo mukana? No joo, kyllä mä tuossa kopissa kun äsken istuin ja juttelin jätkien kanssa, niin tuli kyllä semmoinen fiilis, että voisiko vetää nappikset jalkaan ja hypätä messiin, mutta säästetään nälkää siihen tammikuulle. Nythän on sikäli vähän
tehdään eri lailla kuin aikaisemmin. Aikaisemmin oli marraskuu, lomakuu ja joulukuussa aloitettiin harjoittelemaan. Nyt tehdäänkin päinvastoin niin, ja pelit alkaa ja harjoittelu sitten jälleen tammikuussa. Niin onko se tavallaan parempi, että se joulukuu on rauhoitettu nyt lomailulle ja oma toimiseen harjoitteluun? Niin, no mun on vähän ehkä vaikea sanoa, koska mä treenaan tässä tämän marraskuun ja joulukuun itekseni tai sillä helinantamilla ohjeilla, mutta kyllä mä uskon, että niinku pelaajille varmasti, että niinku, varmasti tulee niinku ihan uudella energialla siihen tammikuuhun ja sillä niinku, kun on saanut sen joulukuun sillä lomailla ja tehdään niinku treenailla itekseen, niin kyllä mä uskon, että toi on niinku ehkä mun mielestä ehkä järkevin niinku tapa treenaa. Ilves harjoittelee täällä kaupissa, pelaa sitten kesällä Ratinassa, odottelee kuumeisesti uutta Tammelan stadionia. Mitä muistoja sinulla on Ratinasta? Millainen pelipaikka se on ollut? No Ratinassa mä en ole ihan hirveästi sillä Ratinassa kumminkaan pelannut. Varmaan niinku ehkä 10 ottelua, mutta kyllä mä niinku justiinsa oon ihan tosi fiiliksissä, että pääsee Ratinassa pelaamaan. Suomessa ei todellakaan kovin monessa paikkaa enää ole sitä nurmikenttää, niin se on kyllä semmoinen juttu, mistä pitää vielä nauttia, kun saa pelaa sillä suurimmaksi osaksi siinä nurmella. Onko nurmikenttä semmoinen, että se sopii tavallaan sinulle jalkapalloilijanakin paremmin, vai onko se vaan, että se on se aito juttu pelata? No en mä tiedä, kyllä mulla ihan sillai, ei sillä ole sillai, niin kuin, että kumpi sopii paremmin, tekonurmi vai nurmi, mutta kyllähän se on sillä, että jalkapallo on niin kuin, aidoimmillaan pelataan nurmella, mutta totta kai mä ymmärrän, että Suomessa ei ole ehkä sillä lailla mahdollista, mutta kyllä se nurmi on semmoinen spesiaali juttu. Tässä pojat samalla tuossa harjoittelee taustalla, niin näyttää siltä, että sinä olet oikeasti palannut kotiin, kun sieltä vähän hymyjä tulee ja yritetään saada sinulta pokka pitämään. Eli joukkuehenki edelleen, joukko se hyvä. Joo, no tässä mä just tuossa Tatunkaan juttelin aamulla, niin mietin, että ei tässä niinku kovin montaa jätkää ole niiltä ajoilta, kun mä täällä on ollut, mutta Felppu nyt tuossa noin sen kanssa oltiin silloin Ilveksi samaan aikaan ja Kuopiossa ja Tatu tosiaan ja Petinkin kanssa treenailu Kuopiossa samaan aikoihin. Ei kovin montaa jätkää, ja Jusifin kanssa oltiin kanssa, mutta ei kovin montaa jätkää, mutta se on ehkä ihan hyvä, että sit on semmoinen freshi startti niin sanotusti. Selvä juttu. Kiitoksia Santeri Aarala ja vielä kerran tervetuloa ja toivotaan, että sinulle tulee nappikausi nyt ensi kausi. Jees, kiitos paljon.